Morjens! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Suomalaisessa yhteiskunnassa on totuttu korostamaan viranomaisten neutraaliutta. Mutta viime vuosina poliisissa ollaan viran suomalla auktoriteetilla otettu vapaus lanseerata sosiaalisen median poliittista mielipidevaikuttamista tekeviä somepoliiseja. Asia on hyvin yksiselitteisesti niin, että viranomainen ei voi työssään käyttää asemansa tai sosiaalisen median virkatilejään omien poliittisten mielipiteettensä levityskanavana. Asiassa ei pitäisi olla mitään epäselvää kellekään, ei etenkään viranomaisille. Kuuluisimmat näistä Geheime Staatspolizei Abteilung A:n edustajista on ylikomisariot Jussi Huhtela ja Jari Taponen. Nämä omia poliittisia mielipiteitä Twitterissä ahkerasti luukuttavat somesoturit on ilmeisesti päättäneet, että poliisin tulisi olla poliittisella kentällä aktiivinen vaikuttaja ja kertoa kansalaisille, mitä mieltä asioista on kulloinkin soveliasta olla. Ainakin Huhtela on myös katsonut asiakseen bannata sosiaalisessa mediassa erimielisiä ihmisiä, vaikka mun ymmärtääkseni viranomaisella ei pitäisi olla mahdollisuutta valita asiakkaitaan, varsinkaan heidän mielipiteettensä perusteella. Mä oon yrittänyt pitkään kysellä eri tahoilta, että onko nämä sankarit todellakin oikeita poliiseja vai vaan Twitterille niin tyypillisiä parodiatilejä, mutta toistaiseksi näyttää siltä, että he todellakin on oikeita poliiseja ja vieläpä erittäin ylimielisiä oikeutuksestaan laajentaa toimivaltansa viranomaisille sopivien rajojen yli. Hetken aikaa tämän dynaamisen duon perselyjakso naurattaa, mutta joku korsisen kameliselän kuitenkin aina katkaisee. Omalla kohdallani se oli Criminal Commissar Huhtelan päätös twiitata läpi politisoitunut kannanotto Suomen maahanmuutto- ja talouspolitiikasta, joka tökeryössään herätteli lukuisten tavan kansalaisten lisäksi myös kansanedustajat Kärnän, et Halla-ahon, terrorismitutkija Atte Kalevan sekä loputtomasti seksiä tihkuvan kansalaisaktiivien poliittisen parodiakollektiivin päivän byrokraatin. Mä en voi olla huomaattamatta, että jostain syystä näistä kaikista neljästä vaan Halla-ahoa syytettiin mediassa ja Twitterissä maalittamisesta, joka tämän tapauksen kontekstissa vaikuttaakin uudelta leimakirveeltä ei toivottuja mielipiteitä laukovien poliitikkojen vaientamiseksi kohujen ja sosiaalisen paineen kautta. Mä ymmärrän maalittamisen kyllä kuvaavana terminä tapauksissa, joissa esimerkiksi kansanedustaja usuttaisi kannattajia raatelemaan jotakuta tai julkaisisi vaikkapa jonkun henkilön ja osoitetietoja. Mutta se, että poliitikko ottaa kantaa viranomaisen toimintaan, ei ole mitään maalittamista, vaan mun nähäkseni aivan jokaisen kansalaisen oikeus ja velvollisuus. Kameli selän päälle hyppäsi myös somekatastrofista toiseen rynnistänyt Criminal Director Taponen, joka vastasi kansalaisten huoleen Turussa massapuukotuksen tehneen 20-vuotiaan terroristin Abderrahman Mekkahin Puropellon yläkoulun tunneilla viettämästä ajasta. Taposen lukuiset hyvä tekee oppi terroristillekin tyyliset lausaukset osoittaa hänen suttusen pelisilmässä sijaitsevan tukevasti pakaroiden välissä. Mulle täysin käsittämättömästä syystä myös mun suuresti arvostama kokoomuksen kansanedustaja Juhana Vartiainen komppas Taposta todeten, että radikalisoitumisvaarassa olevalle nuorelle koulu on parempi paikka kuin katu tai vankila. No, teoriassa toki näinkin. Mutta tämä kommentti on äärimmäisen groteski ottaen huomioon, että keskustelussa puhuttiin peruskoululuokalle laitetusta täysikäisestä ja väkivaltaisesta ekstremististä. Musta sellaisen ihmisroskan paikka on jossain aivan muualla kuin viettämässä päiviä alaikäisten koululaisten kanssa, kuten esimerkiksi lentokoneessa matkalla takaisin sinne, mistä on tullutkin. Tilanne muuttui vieläkin absurdimmaksi, kun media antoi Taposen yksipuolisesti kommentoida tapahtunutta. Criminal Director Taponen käytti tilaisuuden hyväkseen ja leimas haastattelussa viranomaisen puolueettomuudesta huolissaan olevat kansalaiset poliisi-instituutiota infosodan keinoin heikentäviksi trolleiksi ja äärioikeistolaisiksi. Oli Taposelta vaan päässyt unohtumaan kollegansa Huhtelan kuolemattomat sanat, joiden mukaan jonkun ihmisryhmän kategorisesti riskinä pitäminen ei ole hyvä ajatusmalli. Tämä on totta ja tämän luulisi koskevan myös heitä, jotka kritisoi poliisin politisoitumista ja muuttumista mielipidevaikuttajaksi. Eikä siinä vielä kaikki.
Heti seuraavana päivänä Taponen otti ja twiittasi ulkopoliittisen instituutin tutkijan Teemu Tammikon vuonna 2015 kirjoittaman blogauksen satuterroristeista. Siteeraten saatesanoissaan Tammikon johtopäätöstä suomalaisille etäisistä terroristeista, joihin voidaan liittää klassisia barbaareiden ominaisuuksia, eli leima alhaisemmasta sivistyksestä, ymmärryksestä ja ihmisyydestä. Mä sanon nyt silläkin uhalla, että jollakulla tulee paha mieli, että ainakin mun kirjoissa pilapiirtäjiä, satiirilehtien toimittajia, uskontokriitikoita ja ihan tavan kansalaisia teurastavat terroristit kyllä täyttää kaikki alhaisemman sivistyksen, ymmärryksen ja ihmisyyden eli barbaariuden tunnusmerkit. Nyt moni tietysti epäilee, että Terese vaan siellä äksyilee, koska mainittujen poliisien tekemä politiikka ei ole syleillyt mun maailmankuvaa. Vaan ei muuten pidä paikkaansa. Kyse on viranomaisen velvollisuudesta neutraaliuteen, johon moni muukaan somepoliisi ei ole kyennyt. Agendasta 5. Esimerkiksi Sisä-Suomen poliisilaitoksen poliisipäällikkö Timo Vuola julisti syyskuun alussa, että koko yhteiskunnan pitäisi tukea poliisia sen lakisääteisessä tehtävässä kielteisten turvapaikkapäätösten toimeenpanossa. Ja vitut tarttee, vaan tyranniassa keskushallinto voi vaatia kansalaisilta tuollaista kuuliaisuutta. Meillä voi olla tiettyyn pisteeseen saakka velvollisuus olla estämättä viranomaisten työtä, mutta yhdelläkään kansalaisella ei ole mitään velvollisuutta tukia ainuttakaan yhteiskunnallista instituutiota tai entiteettiä yhtään missään asiassa. Myös poliisijohtaja Tomi Vuori otti taannoin kantaa siihen, millaista mediaa poliisi rakastaa. Mä en tiedä, voisiko poliisin julkinen kannanotto haiskahtaa enää enempää totalitarismilta kuin tuo mielipidevaikuttamisen tyhjinhäytä. Ja nyt sitten vielä kaupan tekijäiseksi ruikutetaan, kun Twitterille tyypilliset parodiatilit naurattaa poliisin perseilyn kyllästyneitä kansalaisia selkeästi ylilyödyillä jutuilla. Esimerkiksi Keijo Kaarisaden nimisen parodiatilin twiittaus siitä, kuinka vihainen nettikirjoittelu on Suomen suurimpia turvallisuusuhkia, meni ilmeisesti täydestä poliisiylijohtaja Seppo Kolemaiselle, sisäministeriön kansliapäällikkö Päivi Nergille, vihreitten Satu Hassille, SDPn kansanedustaja Marit Feldt-Rannalle ja vihreitten ex-puheenjohtaja Ville Niinistölle. Jos älyvapauksia twiittaileva parodiatili ja virkaa tekevien poliisien jutut menee yhden maailman korkeakoulutetuimman kansan medialta, kansanedustajilta ja virkamiehistöltä sekaisin, niin vika ei silloin ole parodian tekijässä, vaan niissä viranomaisissa, jotka on omalla toiminnallaan alentaneet poliisin uskottavuutta ja legitimiteettiä hyvin merkittävällä tavalla. Viranomaisten virka-aikana ja sosiaalisen median virkatileiltään lähettämien viestien ei tule sisältää minkäänlaista mielipidevaikuttamista tai poliittisia kannanottoja, vaan pelkästään viranomaistoimintaan liittyvää relevanttia tiedottamista. Keskustelu maalittamisesta ja poliisin poliittisista kannanotoista on luonut meille nyt Suomeen sellaisen todellisuuden, jossa kansanedustaja ei muka saisi julkisesti ottaa kantaa viranomaisen politisoituneeseen toimintaan. Mutta samalla sisäisestä turvallisuudesta vastaava viranomainen saa virka-aikana käyttää virallisia tiedotuskanavia, politikointia ja journalistit voi journalistisen etiikan mukaisesta puolueettomuusvaatimuksesta välittämättä nostaa niin inhokki poliitikkoja kuin rivikansalaisia perustetta tikun nokkaa ilman mitään pelkoa seurauksista. Toki viranomaisillakin tulee olla oikeus ilmaista mielipiteitä yksityishenkilönä. Mutta jotta julkishallinnon instituutioiden uskottavuus säilyy, tulee rajanveto viranomaisten yksityisminän ja virkaminän välillä olla brutaalin selkeä ja ehdoton. Jos nyt poliisin virkatili linkitetään vapaa-ajalla otettuihin halikuviin avoimesti väkivaltaista ulkoparlamentaarista vaikuttamista kannattavan anarkistin kanssa ja somepoliisit promotoi ristiin toistensa tai jopa ulkopuolisten kommentaattorien poliittisia kannanottoja, niin herää väkisinkin kysymys siitä, mitä tarkoitusta varten viranomaisten somekanavat edes on avattu. Tämä eräiden viranomaisten viimeaikainen toiminta sosiaalisessa mediassa ei todellakaan ole sitä neutraaliutta, mitä meidän viranomaisilta on ehdottomasti ja poikkeuksetta syytä vaatia. Ei poliisi jaa myöskään niitä anarkistien poliisivastaisia juttuja, eivät Suomen vastarintaliikkeen, oikeutta eläimille kettutyttöjen tai poliittisten puolueiden propagandaakaan. Eikä piäkään. Samaan kategoriaan kuuluu kaikki poliisin virkatehtävien ulkopuolinen mielipidevaikuttaminen ja osallistuminen poliittiseen vaikuttamiseen viran toimituksessa.
Tää on oikeusvaltio, ja jos ei viranomaiselle puolueettomuus kelepa, niin painukoon vittu. Videokaa!